Pelikanssin ja Jypin välillä kolmen viikon sisään jo kolmas keskinäinen kohtaaminen. Kaksi edellistä kohtaamista Jyp on voittanut. Pisteet ovat menneet jyväskyläläisille 6-0, mutta molemmissa otteluissa hävinnyt osapuoli, eli Pelikans on ollut pelillisesti parempi joukkue. Siikonen rännin kautta Heikkilälle. Heikkilä ei kiekkoa tavoita ja tässä on Jypille rakentuvassa paikka. Hännikäinen passaa ja Salonen pääsee jatkamaan maalin edustalta. Pitkään kestää tsekkipakin avaus ja jalkoihin tulee Alanne, polkee perään, tulee ahnaasti, pääsee maalintekopaikkaan, mutta laukoo ohi maalin. Yhdessästi pelaa Pelikans tämän tilanteen kaukaa takamatkalta. Ikonen pääsee aivan harmittomasti irtokiekkoon, Poukkulan laukaus maskin takaa. Sitten Kaltevan syöttö, Ikonen, Juvonen on edelleen pötköllään. Ikonen, Kalteva lähettää maalille, mutta ei nouse tästä Topi Nättisen ohjauksesta kiekko ylös. Muuten se olisi mennyt maaliin. Juvonen pötköttää siellä 10 sekuntia ja varusteisiin kiekko lopulta jää. Perri voittaa aloituksen, Kuppurainen luomaa. Kuppurainen kääntää, Hubacek pelaa viivaan. Neljön keskellä Tuomas Piirman, joka teki kaksi maalia edellisessä pelissä. Ja sieltä Peter Hubacek ohjaa lopulta kiekon rysään ja siirtää vierasjoukkueen johtoon. Ja Jani Tuppuraisen pisteputki äityy entistä suuremmaksi. Se on tämän syöttöpisteen myötä jo 10. peräkkäinen peli, kun Tuppurainen kerää tehoja. Erik Perrin maalin toinen syöttäjä. Sieltä jostain kiekko lopulta liruu sisään. Ja Jyp käyttää ensimmäisen ylivoimatilanteen. Hannes Björnisen henkilökuva on luvassa tämän ottelun toisella erätavolla. Ikonen pääsee paikkaan ja pistää pelin nollaan kaarteen. Klassinen aloituksen jälkeinen tilanne. Topi Nättinen kaivaa aloitusvoiton ja heti toisen erän alkuun Tommi Paakkolanvaaran ketju ottaa takaisku merkinnän ja Jypin kakkoskentällinen onnistuneen plusmerkinnän. 5. maali Juuso Ikoselle tällä kaudella. Pieniä, mutta isoja asioita pelin sisällä. Mutta nyt tulee Paakkolanvaara. Repi 2-2-1-2! Pelikans kaventaa ja Repik saa poikki 7 ottelun maalittoman putkensa. Topi Nättisen kentällinen pitkän jälkeen väsyneenä otti oman pään aloitusvoiton ja purkaa, mutta saman tien peli kääntyy ja kiekko on Tuomas Tarkin selän takana. Ja nyt ovat kokeneimmat pelaajat jäällä ja Hietanen viedään kahville. Paakkolanvaara, tyhjä maali Ritamäillä, mutta jopa puolustaa Tuppurainen Ritamäen pois. Ja sitten mennään toista päätyä kohtiin. Lahti syöttää, Hännikäinen 1-3 vasta hyökkäyksestä. Onpa tapahtumia. Markus Hännikäinen etukulmasta kiekko sisään. Ensin aivan huippupaikka toisessa päädyssä, tyhjä maali edessä. Pelikans ei onnistu, mutta Jyp rokottaa ja rokottaa kyllä tässä erässä kovalla prosentilla. Voisi sanoa, että kolmesta tekopaikasta Jyp on 2 maalia tehnyt tähän erään. Tehoja pitäisi Alanteelta löytyä jossain vaiheessa. 1+1 ovat hänen tehopisteensä vasta, vaikka tällä kaudella vastuuta on tullut mukavasti. Hännikäinen seuraavassa paikassa 1-4. Aleksi Salonen maalintekijänä. Tällä kertaa Hännikäinen tarjoilee ja onpa namuttelua Jypillä, joka viimeistelee hurjalla prosentilla ja on ratkaisemassa peliä toisen erän lopussa. Aleksi Salonen kauden toinen maali, uran 4. täysosuma SM-liigassa, pääsee ohjaamaan Hännikäisen syötön sisään ja lukemat ovat jo 1-4. Sunnuntaina muuten luvassa amerikkalaista jalkapalloa NFL:ään peräti 3 ottelun verran. Nelonen Prolla sekä Ruutupalvelussa. Leimu lataa ja Heikkilä ja Paakkolanvaara maaliin! Sinne uppoaa! Paakkolanvaara on haaskalla ja lukemat muuttuvat 2-4 ja nyt tehdään maaleja solkenaan. Leimun siniviivalaukaus lähtee ja oikeastaan nyt Paakkolanvaara kuittaa tässä sen 1 aloitustappion omassa päädyssä viemällä itse hyökkäyspäädyssä sen aloituksen ja lopulta päättämässä myöskin Pelikans maalia. 9. maali jaettu kärkipaikka Tommi Paakkolanvaaralle maalinteko pörssissä yhdessä Spinan, Canyonin sekä Kantolan kanssa. Perri lähtee kyttämään hyökkäys siniselle, mutta pitkään syöttöä Jyp ei lähtenyt koettamaan. Mutta tässä on hyvä ratkaisu Viitaselta. Piilman tulee tyhjää kaistaa pitkin. Kubacek vieressä Perriin päädyssä. Piilman menee maalin eteen ja leimu jää jälkeen. Ja siinä on ottelun sinetti kyllä.
Tuomas Piilman jatkaa maaliputkeaan. Jypin ykköskentällinen onnistuu ja Erik Perrinin loistava aivoitus kulmapelin jälkeen. Tuomas Piilmanin kauden kuudes maali näkee päivän valon. Kubacek. Perrin. Nyt on Piilman menossa läpi ajoon. Sieltä tulee Tuomas Piilman. Viimeisteleekö jälleen maalin? Ei. Janne Juvosen länget pysyvät kiinni. Salonen. Tuppurainen takatalpalle, Hännikäinen 2-6. Hurjassa vireessä on tämä kaksikko Hännikäinen Tuppurainen, vaikka tänään ketjusentteri Löfman on sairaana, niin se ei menoa haittaa. 2+1 Hännikäisen tehopisteet. Jani Tuppurainen kirjauttaa tässä jo kolmannen syöttömerkintänsä päivän kamppailun. Ja Tuppurainen on enää kahden tehopisteen päässä SM-liigan pistepörssin kärjestä. Oukkulaan. Oukkulalta nappaa Hravala kiekon pois. Näin sekunnit kuluvat ja murskaava voitto Jypille vieraskentällä. Jyp jatkaa nyt pisteputkeaan 5 ottelun mittaiseksi.